Fairchild. Fairchild antaa vasemmalle. Sieltä vielä Kalpa tulee. Hyvä siirto ja Alexander Ruuttu on ilmiliekeissä. Tuonne viides ottelu ja neljäs täysosuma. Alexander Ruuttu siirtää Kalpaan 1-0 johtoon. Se on kauniisti rakennettu suorasta hyökkäyksestä joukkueen pelatessa ylivoimaa. Niin kuin näette, 4+0 tehot Ruutulla. Kiviranta, Niemi, Niemi Kallelalle. Kallela laukoo ja sinne menee! Sport tasoittaa tämän ottelun 1-1. Verkataanko se sitten Toni Kallelalle vai onko siellä vielä mailoja välissä? Yhtä kaikki. Kalpa Sport nyt tilanteessa 1-1 ja Sport onnistuu ylivoimalla. Siellä on myös William Rapuzzi maalin edessä, mutta mikäli se on Toni Kallela, niin se on kauden 5. täysosuma. Knuutinen. Knuutinen Kymerille. Kymer 1-1 tilanteessa polkee kyllä helpollaisesti ohi ja mikä maali! Franke Kymer huudattaa Niilalla monttua ja pitää kyllä Sport-puolustusta pilkkanaan. Peli on 2-1 maalintekijänä Franke Kymer. Kauden 5. maali, 11. tehopiste. Talaja, Rapuzzi. Hyvä levitys. Ja nyt maalin edustalle ja kiekko sisään. Onpahan komea maali myös tämä. Täällä tehdään ainoastaan kauniita maaleja. Ja tämäkin sellaiseksi lasketaan. Roope Talaja pistää kiekon sisään ja lukemiksi 2-2. Tänään on nähty 2 jo samantyylistä osumaa. Roope Talaja kauden 11 täysosuma ja 19 tehopiste. Toki siellä 8 maalia tähän kauteen kasassa. Sebok leikkaa keskustaan, hakee paikkaa, toimittaa maalille. Järvinen torjuu, mutta ei torju enää. Tommi Jokinen kauden 9. siirtää pelin 3-2. Neljä ja puoli minuuttia päätöserää takana, kun Kalpa siirtyy uudelleen johtoon tässä kamppailussa. Vielä on vajaa puoli minuuttia Sportilla aikaa. Talaja. Talaja viivaan. Viivasta toimitus. Ilahti pitää hyppy sisään ja pistää kiekon peliin. Tekee fiksun ratkaisun, mutta Kalpa ei pääse siihen väliin. Kallela, 15 sekuntia. Sund. Kohta pitää alkaa tapahtua, mikäli Sport meinaa tasoittaa. Vajaa 10 sekuntia. Toimitus lähtee maalille. Viimeiset sekunnit ja Kalpa voittaa tämän kamppailun. Vielä sieltä ohjuria tulee, mutta Juunatan Iilahden 2 huipputorjuntaa. Pitää huolen siitä, että Kalpa voittaa tämän kamppailun 60 minuutin jälkeen lukemin 3-2. Olipahan kerrassaan viihdyttävä kamppailu. 5 maalia nähtiin yhteensä. Ja Tommi Jokinen, Kalpan kapteeni, iskee sen voittomaalin tässä ottelun päätöserästä. Ja kyllä Juunatan Iilahti oli tässä ratkaisuhetkillä kyllä todella kovassa iskussa ja saa kyllä ansaitusti joukkueeltaan kiitosta. Siinä tuli melkoiset paraatipelastukset ottelun viimeisellä minuutilla. Ja kyllä hymyilyttää. Sport kasvatti siis kyseessä.